Tältä näyttää Benz Patent Motorvaan. Automaahantoja Vehogruppin omistama piirun tarkka kopio lähtisi käyntiinkin, jos vain sopivaa polttoainetta alle hevosvoiman tehoiseen moottoriin jostakin saisi. Kuinka kovaa me täällä voitaisiin ajaa periaatteessa? 16 kilometriä tunnissa on huippunopeus. Joo. Saksassa 125 vuotta sitten Benzin Motorwagenille naurettiin. Edes tekniikan ammattilaiset eivät voineet ymmärtää vaunulle olevan mitään tarvetta, kun hevosia oli kuitenkin riittävästi saatavilla. Helsinkiläinen autohistorioitsija tietää, että kaiken takana on nainen, Benzin oma vaimo. Ilman Bertha Benzia tämä projekti ei olisi koskaan toteutunut. Niin masentunut oli Carl Benz yleisön ja ulkopuolisten suhtautumisessa tähän hommaan. Bertha Benz teki 2 vuotta myöhemmin todellisen tempun. Hän ajoi Motorwagenin 3. versiolla yli 100 kilometriä poikiensa kanssa mummolaan. Poikia tarvittiin, koska autoa piti työntää ylämäissä. Sen jälkeen bisnes lähti räjähdysmäisesti käyntiin ja moottorivaunuja myytiin 25 kappaletta. Kalevi Karosuon 40-vuotisen autouran suurin hetki koettiin vuonna 1986. Silloin oli vastassa, kun Finjetistä purettiin tämmöinen auto ja kuinka ollakaan, niin pääsin jopa kurvaamaan parikymmentä metriä, kun saksalaiset insinöörit panivat auton käyntiin ja kuvasin sen silloin siellä. Täyttä varmuutta, oliko auto todella alkuperäinen, ei tiedä kukaan. Ensimmäisiä kopioita siitä tehtiin jo ennen toista maailmansotaa ja sellaisen saa ostaa edelleen, jos perustelut ja lompakko ovat kunnossa. No, mä luulen, että tämmöisen ajoneuvon hinta olisi siinä noin karvan alta 100 000 euroa. Todennäköisesti meidän ei tarvitsisi ajoneuvon veroa maksaa tästä. Ei tätä saa rekisteriinkään. Kun auton 125-vuotistaipaleen pääjuhlaa vietetään tänä iltana Saksassa, ei Carl Benzille naura enää kukaan.